No niin, nyt alkas lomareissun se tympejossus, eli kotiin paluu. Ajellaan läntistä tetreittiä. En nyt muista mikä numero sillä on. Lähdetään seikkailemaan ja katsotaan miten päästään perille. Kiitoksia kun olit lomareissulla mukana ja katsotaan miten tuo läntinen tetreitti meni. Vai onko hasete sillä nimellä? Katsotaan. No niin, ja tervetuloa myös täältä äänityksen kautta tähän mukaan tähän tämänpäiväiseen ajoreissuun. Korjataan täältä vähän vokaaleita ja nauhoitellaan välillä päälle ja semmoista. Ei muuta kuin tervetuloa taas ratsaille. No niin, tästä Loukun tielle. Katsotaanpa tuota karttaa vähän tarkemmin. Tämä on ensimmäinen kerta kun mä seuraan reittiä, niin kurkataanpa, että ollaanko meitä oikealla tiellä. Joo, ollaan. Tästä eteenpäin ja pystyykö seuraatahan se nyt? Katsotaanpa. Se on vähän tuntematon tuo sovellus mulle. Äkäsjoki on tämä. Ja no kutkitteli tuossa tievirran. Oi, onpa kirketa vettä. Tosi. Ja tästä me käännytään Rautuvaaran tielle. Ja katsotaanpa minkälainen seikkailu tästä tullut. Tämähän näyttää ihan kivalta tielle. Aika paljon tavaraa tuolla kyydissä lautuu, mutta eiköhän me läpi päätössä ole. Ja mä pitää tulla nämä Suomen tettineet kysyä aika helppo kulutusta työtä, eiköhän me päätössä. Ovo juoksentelee tuolla. Ja aina juoksentelee toiletilla vastaan jo. Tuo paino on tuolla takana vähän, niin tätä keulaa vähän keventää ja liikaa kiinni. No pitää ehkä jatkoksi lähtää. Oi, tämä on vastuja, ei. Ja kuten tuossa just sanoinkin, niin ensimmäistä kertaa seurailen tämmöistä jälkeä ja jotain reittiä, että yleensä on tullut olla ajeltua aina vähän sellainen, minne mieli tekee ja mikä näyttää mielenkiintoiselta. Tämä on ensimmäinen kerta, kun seurailen reittiä. No lähtit sinä oikeaan suuntaan. Kyllä, ei muuta kuin sinne vaan. Vähän hiekkaa siitä rattaisiin ja ei muuta kuin menoksi. Mielenkiintoista nähdään mitä täällä tulee vaan. Ja tää on joku poroaita ja näkyy olevan auki. No pintiä vettä, että mitään aikaa pakkiin, tai kun me ollaan nähty. Tämähän on oikein mukavaa tietä ajella. Levyemmällä pyörällä luonnollisesti on vielä tyyppi, että kannattaa rattana pyörällä ja katsotaan miten meidän saa. Tuleeko täällä menee meitä kohti, ei ole. Vähän kivikkoisetkin koppa. Tää pitää tähän tavaroita tuolla. On täällä joku muukin siellä näköjään ajanut. Ai etsäs. Anaa! Tää katsomaan mitä tuolta. Onko viimeisen päivän työvelata? Ainakin vähän aikaa. Onko rajoituu kyvyä kättelystä? Niitä pitää ainakaan ajella. Ja sitten tullaan jollekin tielle. Mitähän liittuu? Eiköhän ne mennä vielä. On helppoa tuolla on. Ja tahtia. Tämä on näköjään vähän kastettiin, eikö oli? Vai suola? Jumaa. Alkava vähän juttu. No keulaa, se ilmiö. Lautia, katsoviljetään tekemään.
kaussia pois. Tuntematon reitti, niin ei voi otella sellaista. Vesitorni täytyy olla. Ei viitin tuonne mennä ajamaan, jos ne ei saa mennä tuonne. Ja nyt on isoa tietä. Soratiellä, en ole näin isolla soratiellä ajanutkaan tuolla. 15 metriä läpi. Nyt mennään vähänkään asfaltille ja eikä tässäkään kohtakään noraa. Katsotaanpa mitekistä se käy. Tässä me lähdetään vasemman suuntaan ja tämä oli Rautuvaaran tie. Niin se pääsi semmoista kääntyäkin ja ei jotakin paikkaa. Oli hieno tästä. Äkkyy tulevakin aika pitkä pätkä tää asfalttia, että ei se välillä pitää ajaa myös asfalttia. Tästä käännetään sitten kohti Torniota, Pelloa, Kolaria eli kohti etelää. Tämä oli Muonion tie, eikä Ylläksetin asfalttia. Muonion tie ainakin käännytään. Katsotaanpa pihiästi tämä menee nyt, päästään taas Toraan. Sitten saavutaan Kolariin, paikkakunnaltaan Volvolatien tilanteeseen. Tämä oli aika pitkä matka asfalttia siirtymänä, mutta ei se mitään. Mennään vähän nopeampaa, se on motivatta. Ei pankata vielä Kolarissa. Ne voi olla virhe, mutta kokeilla jossain matkaa. Näitä nyt pitäisi olla Pelloon 70 kilometriä, pankataan Pellota nyt sen. Vähän matka pääsen käymään oikealle päin ja ajetaan tota samaa kalatietä, niin että mä sippasin nämä motoilla tullessa. Toivotaan, että nyt päästään paremmin läpi tässä. Jokijalan tie on tämä, eli käännytään nyt ja lähdetään tässä tuon Kolarin keskustan läpi. Kolarin monitoimitalo, ison näköinen paikka. On täällä vissiin ihmisiä, että tarvitsee sitä. Ja tuossa on tuo Fissut liike. Iso peukku heille ja yrittäjälle. Jääkähän ottamassa sieltä jotakin. Nyt on tunnutaan, niin nyt ei oo auki. Hienoa toimintaa. Kuinka auttavainen oli hän, että lähti vapaa-ajalla myymään apua. Päästä tästä on papekkaa. Katsotaanpa minkälainen tie. Seuravuoman tie. Sitten päästiin vähän pienemmälle tielle jälleen. On nää kuvan näköinen tie. Korkealehdon tielle käännetään tästä. Nämä TET-reitithan on vapaaehtoisvoimin järjestettyjä reittejä, eli eri alueilla erilaiset ihmiset niitä vinkkailee sitten ja sitten on yksi linesman, joka tekee niistä reitit. Tämä on minun käsitykseni asiasta, mutta oikeinkin mielenkiintoista tutustua tämmöiseen ja tulen kyllä jatkossa ensi kesänä myös ajelemaan tämmöisiä teitä. Tällä teillä on ollut muutama tämmönen yllättävää paikka. Oi silta kuule, minkähän näköinen paikka tätä. Siellähän minä joku auto pitää jää. Siinä on tämmönen pieni puro, ei se kovin kummonen. Tämä on kyllä ihan viitin näköinen. Hirvitorneja paljon, että on muutama yllättävä reikä ollut ja on vielä tolottia pystyssä tuonne äskenä, että vähän pitää katsoa tuolla, että sekin renkaat on laittaa. Ja vähänkin on vaan ihan informatia, että todin se haittaa. Mitä se haittaa, kun on satanäytetty? Täältä vähän tulossa jyrkkää puuttaa näkyy.
Ei se näkyy, on vähän kiirettä, mutta kannattaa tulla. Eikö se vähän? No ei. Ja tästä käännetään sitten Sietkivuoman tie. Lähdetäänpä tutustumaan sinne. Tuossa oli mukava pätkällä päätellä tulemaan. Se ajelee semmoista 80. Se oli Sietkivuoman tie. Ja äläpä huoli ja hättäile, kyllä tässä ääni on paranemaan päin vielä. Ensi kesänä, kun saadaan mikit viriteltyä kypärään, niin klikkailepa kanavaa tilaukseen ja katselepa minkälaista seikkailua ensi vuonna on tulossa. Hienoja maisemia, ei tuolla vielä. Ja luonnollisesti tarkoitan vuotta 2026, eli tätä vuotta. Niin katselepas miltä näyttää kanavan toiminta. Pidetäänpä pieni juomatauko. Toispuoli jokkea on Ruotsi. Ja me ollaan Suomen puolella. Joo, nyt on juomatauko paikalla. Oli kyllä siistiä pätkää läsetellä tuolta tulemaan. Aika vaihtelevaakin itse asiassa. Siinä oli kunnostettua soratietä ja sitten oli välillä semmoista niinku ihan mettätietä, niin kuin näkyykin tällä videolla. Joo, keli on nätti. Tuossa äsken sanoinkin kameralla, mutta en tiedä kuuluuko, että 21,5 näytti äsken tuo lämpömittari. En tiedä valehteleeko se vai. Valehtelee kirjastoauton pysäkin. Valehteleeko mittari tuossa mopossa vähän viimasta, mutta varmaan pitää aika lailla paikkaansa. Lämmin jo tuntuu tosiaan, ei tämä viilennä yhtään tämä ajo viima edes tässä ajoa. Että ei muuta kuin otetaanpa takkia pois päältä ja kypärä pois päästä vähäksi aikaa ja hörpätään vettä ja sitten jatketaan matkaa kohti pelloa. Jaa, sillähän näköjään roikkuu joku narukin tuolta laukun sisästä. Ei se ole ihme, että se vähän jarrutti. Joo, mutta ei mitään, pidetään pikku tauko. Käydetään vasemmalle päin. Mä naappurin nimettiin Soratielle. Oranki. Ei ole varmaan se elukka. Oranki tie on tämä. Päällystöpaurita, niin tämä on asfalttitietä. No, aivan asfaltti. Ja tämähän tulee vissiin sanahastunut patoon. Niillä mä en enää hirveästi ole. Ja tästä on 500 metriä ja yhden hiivaan nää jäljellä pois. Ei tuu työtä eikä tuu vuotta. No niin, tästä päästään Soralle sitten. Jaivaaran siihen. Tetreitit on vastine Amerikoiden puolella olevalle Transamerica reitille, eli on haluttu tehdä semmoinen Eurooppaan oma verkosto, joka maahan lähtökohtaisesti ollut yksi linja tarkoitus tehdä, ja nyt niitä on sitten kuitenkin useampia, ja minusta se on oikeastaan vaan hyvä asia, että on merkattuja useampia reittiä, koska monikaan ei välttämättä halua suinpäin lähteä katselemaan, niin on helpompi sitten lähteä, kun on joku piirtänyt valmiiksi tieni, josta pääsee läpi ajamaan, ja sen on varmistanut joku, että sen pääsee, niin minusta tosi hyvä systeemi, että on tämmöiset reitit olemassa. Näitä on eri alueilla, eri ihmiset tosiaan suunnittelevat näitä reittejä ja merkkaavat ja oletettavasti ilmoittavat sitten tälle linesmanille, joka on aina se maakohtainen NS-päättäjä, joka sitten merkkaa niitä reittejä. Hän ei niitä kaikkia reittejä ole ajellut, mutta hänelle kun pinkataan, niin hän sitten laittaa ne tuonne kartoihin. Ja kartat pystyy lataamaan GPX-tiedostoon ilmaiseksi ja sitä myöten laittamaan vaikka puhelimeen. Esimerkiksi mulla on nyt tuossa käytössä GPS Tracker-sovellus, jota käytän nyt ensimmäistä kertaa koskaan tuossa. Ja
hyvin toimi. Jokainen sovellus aina on alkuun aina vähän sen omanlainen, mutta tämä oli oikeastaan tosi helppo käyttää ja seurata jälkeä sitten. Iso suositus kyllä katselemaan ja seikkailemaan noilla tetreiteillä. Tämä oli oikein hieno päivä ja katselepas loppuun asti miten päästäisiin. No niin, koneella vähän leikitty, jatketaanpa matka. Mennäpä, mitähän kissa tuolla narut, mennäpä siitä pitää. Eikä tuolla koira ollut pappia. Täällä on jotakin taideteoksia näkyy. On te koiran penni. Joo, täällä on jotakin taidetta näköjään täällä mennään. Kulttuuria. Tää oli hieno paikka tässä. Siinähän tuli siihen. Se oli joku orankiartti tuolla. Tästä käydään oikealle sitten. Ei nää mitään tien nimiä tässä. Semmonen tilanne, että nyt ollaan tuossa, niin ei mennäkään tuossa tuolle tettireitille, vaan jatketaan käydä pellossa tankilla, palataan sitten tuolta takaisin. Toivottavasti toimittaa aivan erityisen hyvä. No, se on semmoista mitä se on. No niin, pellossa olisi tankat, sitten jatketaan tännepäin, niin päästään tuota takaisin sille tettireitille. No niin, sehän loppui akku taas kesken ja satoin tulemaan tämmösen kuin Jaipaljukka. Tästä lähtee luontopolku. Tämä on tetreitin varrella. Siellä on jääkauden muodostamia. Siellä on joku koskikiviikko. Mikähän lie. En ole nyt lähdössä tutkimaan sitä paikkaa. Mutta siellä on vähän maisemaa. Näkö olevan pitkospuut lähtee tästä alusta. Ja luontopolku 3.6 lukee tuossa kyltissä ja Jaipaljukka on 1.7. Joo, tämmönen paikka. Hienoa soratietä näkyy täälläkin olevan. Poroja saattaa aina tulla mutkan takana vastaan, että niin pitää vähän hiasta nuhin mutkiin ja mäen takana. Monesti ne seisoskelee tuossa tiellä. Liekko ne paarmuja vähän karussa tuolta metästä. Mutta joo, vaihdettiin akku ja hörpätään taas vettä. Tankki on moposta täytetty justiinsa pellossa ja ei muuta kuin matka jatkuu. Katsotaan minkälaista reittiä se etenee tästä. Hörpätty vettä ja pietty pikkusen taukoa. Tänään ollaan ajettu Sporttrackerin mukaan 150 kilsaa ja ei muuta kuin lähdetään jatkaa matkaa tuota tettireittiä. Yli Tornio taitaa olla seuraava, missä tankataan. Pakko vähän huolehtia tuosta polttoaineesta, että se ei lopu kesken. Kyllä tällä pääsee ehkä sen 300 kilsaa, mutta ei viiti ottaa sitä riskiä, että loppuisikin kesken. Niin tankkaillaan aina kun tilanne tulee. Lähdetäänpä sitten huruttelemaan eteenpäin. Mutkan takanahan ne porot aina on, tai mäen takana. Suoralla mitä ei näe. Kunhan se nyt vaan hoksais mennä tuosta tippuun. En viiti yrittää tuosta ohille, että se ei tulisi autoon. Ja se varmaan menee tuonne. Siitähän se löysi reisi. Tuosta käännettiin jatketaan vasemmalle ja täällä on vähän pienempi tie täällä ajelma, mutta tämä on näitä takasihastalta myös. Ei muuta kuin taavutellahan menee. Tulikin vähän haastavampi kohta. No ei, sehän parani näköjään heti jalan. Se oli ihan tommonen kivi.
mukavasti oli vaihtelua tuolla reitillä, eli välillä mennään tämmöistä pientä tietä, jossa heinä kasvaa keskellä ja on hiekkainen tuo ajoura ja välillä ollaan isommalla tiellä, eli vaihtelua oli mukavasti, että ei ole samanlaista koko ajan ja välillä päästään vähän hitaampaa eteen, mutta välillä vähän vauhdikkaammin etenemään ja välillähän siellä aina asfalttia myös on, mutta kyllä sitä polttoainetta vaan täytyy välillä hakia, niin ei se asfaltti huono ole välillä. Täällä on vanhaa kuusimettää. Tämä on hienon näköistä. Melkein pitää hiljentää vähän vauhtia. Tämmönen oikein tommonen hienon näköinen seutu on tässä kyllä. On tämä tettiajelu kyllä ihan mukava. Ensimmäinen kerta kun mä seuraan tettireittiä koskaan ja täytyy kyllä sanoa, että ainakin täällä pohjoisessa niin vaikuttaa ihan kivalta reitiltä. Onhan tämä semmoista, minkä pystyy ajamaan isolla matkapyörällä myös. Tapupyörällä melkeinpä kanssa. No joo, se on aina vähän ajajasta kiinni, mutta isolla matkapyörällä pystyy kanssa ajelemaan, eikä mikään ongelma ajella laukkujen kautta täällä. Ihan näppärä ajella ja en kyllä valita. Ihan kiva niin tälleen siirtymänä muutenkin niin ja muutenkin voit kyllä tämmösiä ajella lisää, että näyttää kyllä oikein hyvältä reitiltä tämäkin. Oikein siistiä teos. Joo, eikä siinä. Jatketaanpa taas matkaa. Äänen laatuhan vaihtelee todella kovasti riippuen eri klipeistä, että miten onnistun jälkikäteen sitä ääntä siinä parantamaan. Yritän puhua tosiaan tuohon ilman mikrofonia tuolle kameralla, joka oli selkeästi virhe. Ja se nyt tässä editoidessa huomataan, että... Mutta sillepä ei voi enää mitään. Nyt mennään näillä, eli sävelletään täältä keittiön puolelta sitten lisää. Mutta nautitpa matkasta loppuun saakka ja kommentoipa, että kiinnostaisiko sinua tämmönen homma ja miltä sinusta näyttää tämmönen T-reitti-ajelu. Minusta tämä on aivan mahtava tapa harrastaa ulkoilua ja liikuntaa. En voi oikeastaan kokea mitään muuta paremmaksi tavaksi harrastaa liikuntaa. Tässäkin mennään 400 kilometriä T-reittiä yhden päivän aikana, niin en minä sitä kyllä kävelemällä ainakaan lähtisi suorittamaan. Tästä käännetään oikealle. Tämä oli äsken Salmi-Lompolo lukee tuossa. Tätä tietä en tiedä mikä tämä on. Enkä tiedä mihin tämä menee, mutta jatketaanpa tätä. Ensimmäisen kerran pomo tuli tielle. Sitä oli tuolla Ojanposkella, Etäpuolessa ne tuli tähän. Ensimmäisen kertaa näkin jo tuli tielle, että mä näkyy olevankin vähän nuorempi. Nuoria kokeilla. No niin. Maisemat kohdillaan tässä kääntöpaikalla. Tästä lähdetään tänne päin. Kasurivaaran tie. Kylläpä tuoksuu tuore puu hyvälle. Mennäänpä tuo lieju kohta vähän hittaampaa. Ei sinne puu. Ei mennyt puu. Oli tänne ainakin yksi pyörä ajanut tuossa liejukosta. Näkyy olevan jälki. Täällähän kasvaa renturuutuja. Tuossa näkyy olevan joku silta, niin otetaanpa siihen vauhti pois. Ei sinne mikään silta, että on tuonne liejuko. Otetaan silti vauhti pois siihen, ettei mennä puu. Ja tässä on näköjään joku kaatunut mopolla.
Eli semmoset jäljet takaa. Se on tuonne selän taaksepäin mennyt, eli se on täältä päin tullut. Eikö noista jälkissä tuli taantunut. Jospa sille ei oo mitenkään käy. Onhan täällä näköjään mennyt 2 eri mopoa. Joo. Tai se on sama ajanut eestaan. Mutta tässä näkyy. Tuossakin on meinattu horjastaa. Oi. Minäkin meinaan horjastaa. On se vaan liukas tuo liei. Siinä ei minkäänlaista pitoa. Tuo on liukkaampi kuin hie. Toki huonot renkaat alkaa olla ja aamulla jo alla. Että... No niin. Olisikohan se kuitenkin siinä ohjaksissa se vika, eikä niissä renkaissa. Välillä voisi pysyä vähän niin kuin totuudessakin. Viikkoa sulle. Oi joo, nyt on hyvä vauhte. Nämä risut ne saattaa aina pompata mihin sattuu, niin näistä tulee aistua varovasti. Ettei ne lyö mitään jalasta läpi. Ja moro. Ja sekin on vähän tommonen vasa. No menneekö se tälleen tuolta pois? Eikö se jää siihen tielle? Ai se haluaa varmaan leikkiä munkaan. Ei se halua lähteä pois sitä tietä. Meillä on sama suunta selkeä. Nyt se voi se. Ei mennä. No niin mene sinne. Eikö sinne? Ei sinne päin. Ei viitinusta ohikaan ajaa, kun niistä ei tiedä miten ne vaan aukkoontuu sitten, että jääkö ne alle. Otetaanpa vähän. No niin nyt se menee. Hei. Tästäkään mennään vasemmalle päin ja... Jäähän tie lienee. Oho, vähän remontti. Otetaanpa vaan auki pois, niin näitä hotiin. Eikö? Minä tähän tuossa maassakin. Ei heitä kerrota mikä tie tämä on. Nyt on vähän leviämpää kovasti tätä luvaa. Varmaan tänne päin. On tänne joku crossin renkaan jälkeen mennyt, niin tänne kai se jatkuu sitten. Katsotaanpa mitä täältä löytyy. Mukavan näköinen ainakin alakuntaa tie. Katsotaan. Aika paljon laskee alaspäin. Nähdäänkö me tuossa se korkeus? Tällä hetkellä ollaan 132 metriä meren pinnasta tuon sovelluksen mukaan. Edelleen lasketaan alaspäin. Nyt ollaan 110 juttu. 114, 112. No joo, ei mitään, lasketaan ja nousta. Näinhän se elämä on. Välillä mennään alapäkkeen ja välillä ylällä. Tännehän nämä jäljetkin mennään. Täällä on autokin ajanut näköjään.
tosta käännetään oikealle. Tuleekohan nyt joku tie? Täällähän näköjään jokullainen. Sinnehän tuotu sohovaja kai. Pitäähän nuotion paikalla sohovaa. Tai joka nuotion paikalla oikeesti sohovaa. Eikä se nyt kuupenkeillä. Hyvänen aika sen. Oi, kiitos. No niin. Ja tuosta lähdetään sitten mapemmaan tuttumaan. Sielläpä taitaa Ruotsi näkyä toisella puolella jokin. Eikä näy, sehän on järvi. Ei se mitkään joki ole. Joo, ei muuta kuin Kivipirtti ja laulaja luki siinä. No tästä käännetään johonkin, huomaa joki lukee siinä. Eikö ne hetteikö näyttää olevan? Siellä ykkönen kävi kalapinnassa. Oli Ratausvuomen tie ja tästä lähdetään kohti Haapasrastaa. No niin, tetreitti on jatkunut tuonne Portimokosken tielle, mutta siinä oli puomit eessä. Se on tuossa ihan vieressä. Sinne tehdään kalatietä, niin se oli suljettu se tie sen takia. Niin reitti jatkuu tänne näin, niin katsotaanpa mistä me päästään sinne reitille takaisin. Ajetaan tuolta Ylitorniolle ja käydään sillä tankkaamassa. 100 kilsaa on nyt mittareissa tosta tankkauksesta, niin käydään varalta tankkaamassa tuossa ja sitten matka jatkuu täältä johonkin, niin voi olla, että ei saa ihan heti Tervolasta saadaan polttoainetta ainakin. Meidän pitäisi päästä sitten sinne, tankataan varalta tässä ja jatketaan sitten matka. Tai siis tuolla Ylitorniossa tankata. Ei tässä tankata, kun tässä ei mitään. Tämä oli vähän väärä taukopaikka sinänsä, että kun mulla on tämmöstä palakomusta asu, niin tässä kun on tämmöisen tien varrella parkissa, niin kaikki autot hiljentää aivan älyttömästi. Tänne varmaan luulee poliisiksi. Mutta eikä se haittaa, jos välillä sitä vahtia hiljentää. Eikä se ole se kiihyttäminen aina sitä mukavinta hommaa. Joo, nyt lähdetään etsitään tuo T-reitti uudestaan. No niin, sitten saavutaan Ylitorniolle. Siinä ei ole näkynyt hautaustoimistoa, mutta kyllä se varmaan aletaan kohta olemassa. Ehkä sanotaan ytimisen parhaimmilla kauppapaikoilla. Näyttää sen verran hiljaiselta tänä kylä. Tuossakin on joku sama liiketila ollut joskus. En tiedä. No on täällä kuitenkin autokorjaamo. Bensaakohan löytyy jostakin, niin tankataan ja katsotaan vaikka pankkipaikalla, että paljon joku Tervolan maasta, että tankataan vaikka Tervolasta. Joo, kyllä se on tämä tankata sen näin. Eipähän loppuun aikaan kesken. Mä pitää varmaan vaihtaa kameran, kun loppuu ahmia tästä kamerasta, eikä mulla tähän kun päätetastua. Molemmat akut on nyt käytetty. Hyviä. Katsotaanpa, että minkälaista kuvaa vähän mulla toisella kameralla sitten. Saako sitä yhtään mitään eteen? Siinä oli hauska palata. Mä ketjuun. Siinä on sitä pizzeriaakin. On kyllä vähän nälkättä. Kyllä se vielä mennään.
Joo, miehän on käynyt muuta siellä Ylitornion apsilla Keletala-pankilla nyt sitten. Nyt näillä ihan APC on. Mä näet tuolla ihan päin. Jos tästä veikata, niin se on tuossa oikealla puolella ja nyt mappia laittaa päälle. Siellähän on ainakin äätmarkinin historioituja. Eli se oli kyllä takapäivä. Tässä oli tää. Käydäänpä kahtomassa. Onkin ainakin seukku. Kiitty ja tuolla hakattu olevan kadulla. Haetapa tätä polttoaineen. Tässä mopos on tankki vasemmalla puolella. Ylitorniolla on tankattu ja eipä tonne Tervolankaan ole matkaa, kun alle 100 kilsaa. Suurin piirtein pääsylistä olisi ihan hyvin päässyt sinnekin, mutta siitä ainakin päästä. Vaikka heittäis umpikujaakin. Lähdetäänpä seikkailemaan ja katsotaanpa saako sieltä syötävää sitten. Katsotaan. Ei muuta kuin nautihan matkasta. Tai myötä häpiästä. Tai ihan mistä vaan. Mä lähden kuitenkin ajelemaan. Tässä kamerassa oli huomattavasti huonompi tuo mikrofoni tuossa, joten ääni on nyt hieman huonompi, mutta yritetään pikkusen parannella sitä täältä käsin. Paljon pitkiä suoria oli tällä osuudella ja siitä tuntuu sanomaan kiinni. Pitkiä suoria saa ainakin kyllä saa. Kyllä siellä suorempaa saa aina mukaan. No niin, sinähän se viksu siellä autokin, että tiedät, että mutka löytyy aina suoran päästä. No, erittäin monestihan se näin on. Katsotaanpa tälläkin reissulla, että miten. No, löytyyhän sitä tostakin. Ei mitään, mutkitellaan ja ajellaan suoraan kohti Oulua ja katsotaan vielä mitä matkalta löytyy. Ja mitä tulee tapahtumaan, tuleeko tapahtumaan. Aikkelpaa ja suoralla kolkanta mutkissa on eri asia. Voidaan vähän tuntua, että kun ajaa puhuttu, niin ei se sentään. No selvä. Tässä aloin jo miettimään, että löytyykö se Tyrnävä, mutta ei tämä vielä Tyrnävä ollut kuitenkaan. Risteys oli saatu keskelle peltoa tehtyä ja sitä tuossa päivittelenkin ja tiedän, että suoraan ollaan jatkamassa matkaa, kun ei tuossa mutkaa näy tuossa kartassa. Jatketaanpa. No hienon näköisiä nuo ladot tuolla peltojen keskellä ja myös maatiloja löytyy sieltä oikein siistin näköisiä. Mustajärven tie. Mustajärven tie, mutta näillä nyt ajellaan tässä. Ja täältä vähän pienemmälle soraatille. Ostetaanpa käpälää tuolle nurmikon leikkaajalle, niin ei aiheuteta niin paljon mielipahaa sitten. Ja sievästi kun lähdetään sitä jatkamaan matkaa, niin annetaan rauha. No niin, siinähän tulee. Jäniskevennys ilman jänistä vielä, niin semmoista. Täällä oli mukavaa semmoista mutkittelevaa tietä ja oikein mukava pintainen oli tuo tieaija. Hyvä kuntoinen tie, pientä monttua aina soraatille mahtuu, mutta muuten täydellinen tieaija. Ja ajokeli oli tosi hyvä, että ei tuossa oikeastaan voisi vaihtaa asioita paljon. Aika on nautinnollista. Tetreittien linjaus kulma vaihtelee aika paljon, eli kannattaa sitten niin päivitellä välillä niitä karttoja, jos miettii, että onko tämä oikea reitti. Uutta karttaa melkein ennen reissua, niin pääsee varmemmin läpi, että jos siellä onkin joku maanomistaja muuttanut oman tiensä käytön estetyksi, niin pääsee sitten toista reittiä, josta pitkin ei ole mitään esteitä ja saa ajella huoleti. Tielle, se on kiva juttu aina.
sekannut se oikealla. Tää on varmaan päätyö ja ei muuten käännytäkään. No voipas. Suunnittelutauko. Nuo ne on tympeitä nuo työmaat. Pitäis antaa kaikkien siltojen rapistua vaan pois ja tehdä polku siihen pohjaan. Ei tästä nyt Arpelaukko 3 ja Korpijärvelle on 3. Arpela on 4 ja Korpijärvelle 3, niin kyllä me varmaan päästään aika näppärästi tuohon suuntaan jatkamaan matkaa, mutta pidetäänpä pikku tauko. Mihinpä tässä on kiire, nättikeliikin, niin takkia pois päältä ja juomapulloa. Ja melkein voisi syödä suklaapatukan, jos mulla on vielä jäljellä. No niin, kävinkin kävelemässä tuolla päin, niin ei sieltä pääse edes läpi. Siellä on siltatyömaa menossa, niin sinne ei kannata mennä. Ei ole mitään arviota, että milloin valmistuu, eli ei nyt ainakaan ihan heti pääse tuonne. Eli jos joku tämän videon katsoo nyt tämän lähiaikoina, niin tuonne ei kannata yrittää edes mennä. Sinne ei pääse. Jatketaan matkaa, kierretään tuolta pikkulenkki, että päästään takaisin tuohon Tefille. Niin ei muuta kuin mennään eteenpäin. Kötörin tielle. Tässä tulee mäntyjä molemmin puolin tietä. On tolleen aidatun alueen sisällä ja sillä meni aidat ympäri. Eli tiedätkö siitä tulossa sitten jotakin mökkimateriaa? Siellä on harvasia lehyjä. Joo, otetaanpa ruokatauko ja pitää kyllä tankatakin varalta sen jälkeen. Syöpä ensin. No niin, söin pizzan tuossa ja nyt laitetaan tankki tää bensaa ja jatketaan matkaa. Ei oo kyllä ajettu 126 tuosta edellisestä, mutta nyt tulee pitkä siirtymä että seuraava. Tankataanpa tässä vaiheessa. Oulusta päin on vesisajet tulossa vielä vastaan mua. Vissiin aika rankkakin vesisaje on tievosatalla jossakin vaiheessa, mutta kotiin on mentävä kuitenkin, niin se on keli mikä tahansa, niin silloin se on ajettava. Mutta joo, lähdetään kohti vesisajetta. Joo, visiiri jäi pyytämättä ja tuulilla kanssa, mutta kyllä ne siitä saatte sahuustoutua. Ahas, nythän on tällaiset näppät. Koska täällä ei mitään isoja alueita. Oi, oho. Jossakin vaiheessa. On tätä joku.
oikein mukavaa vaihtelua oli tämmönen pätkä tuossa matkalla. Toki, niin kuin näkyy mittarista, niin nopeushan tuossa romahtaa aika alas, eli ei voi pitkää siirtymää suorittaa tämmöistä maastoa. Ainakaan näillä minun niin sanotulla ajotaidoilla. Tämä voi olla märkää aikaa pehmeä, mutta nyt tämä on aika kuiva. Tosi kuiva, ei se ole mitään heikkoa. Ja sulla tuo rengas alkaa olla tuo takarengas käytännössä sulitulla tällä lomareissulla. Se on vähän huonossa kunnossa, että liejua jos on, niin se helposti tulee sinne suppaamaan kyllä. Se vesisade tulee päälle, niin toivottavasti ei tämmöistä mausta, että menee tuo nurmikko tosi liukkeeksi tuolla Viljalla takarenkaalla. Oho, toita kato. Ei noussut tuolta yli. Ja nyt tuo ilta-aurinko tuolla selän puolella joka vastaa, koska se on niin matalalla, että se häikäisi aika paljon. Isiilisi jo aika liikaa ainakin sen kokkoisen, mutta ajattelin säästää aikaa. Se oli ehkä viimeinen. Ei sanottu tuulilla siinä sekin on liikaa, että ei sillä pääse kunnolla läsimään. Ei erota mitä maan muotoja ihan täysin. Tässä voi olla kans vähän pehennysvuotoista märkänä. On tässä mennytty näköjään, mutta on tästä joku auto läpi, varmaan joku maasturi. Nytkin on pinta tommonen vähän tommonen sammaloitunut, muustainen, niin tuli heti vähän paremmin. Tässä esimerkiksi niin mitä menee sateella tosi liukkaaksi. Ja se on myös tällä renkaalla, täällä takarenkaalla, että vähän on liukasta vähän luolta, niin pitää vähän varovasti tätä kaasua nouttaa laittaa. Jotta se pyörähän jalkona ojaa. Äskeinen tie oli Viljamaantie ja nyt lähdetään, katsotaanpa ei nyt suunnittaa miljoona, Harppeen tie. Joo, nyt lähdetään niinku reissi oli pelkä kun tommonen täppä. Tuossa kerrotaan mikä se on. Mä vähän mielenkiinnolla. Mä vahingossa poistin iteltäni pariksi vuotta. Täytyy mitä tapahtuu, mitä ne on. Ei sanoa mikä tämä on. Lentäjän patsas. Oho, tämä tuli kyllä ihan yllättäen. Tuo pitää käydä ottaa kuvaa toista kun tuo tuli. Joo, lentäjä patsas. Tämä mä oon jostakin pongannut tämä aikaisemmin tämä lentäjän patsaan, mutta nyt tulin kyllä vähän vahingossa paikalle. Joo, no muistomerkki. Patsaan tarkoitus on pysähdyttää kulkijat ajattelemaan elämän katoavaisuutta ja sankaruuden pysyvyyttä, niin kyllä täytyy sanoa, että onnistui pysäyttämään minutkin. Olin kyllä ihan täyttä menossa ohite, mutta kyllä se vaan onnistui pysäyttämään. Käydäänpä sitä kattoo sitä itse patsasta. Eli tämä on tässä ihan tien vieressä. Tänne on helppo tulla. Se on siinä tuonne kyltti. Mä pahain kohta puhelimeen, otan puhelimella kuvaa siitä, niin
Saisiko sitä vähän paremmin selvä? Näkyy vähän huonosti tuossa. Ja liekko siellä siitä koneesta potkuri? Todennäköisesti. Sarkakangas näkyy olevan tämä paikka ja täällä on sitten laavu. Laavu, missä voi paistella makkaraa ja näkyy olevan käymäläkin tuolla. Siinä on vähän halakoja. Ei ole hirveästi, mutta kyllä on pärjää. Polttaa vaan tarpeeseen. Joo, tämä oli kyllä mielenkiintoinen pysäkki. Oho, ensin vielä puu. Mitäs täällä on? Vesikuppi. Sielläkin on joku rautaosa, että liekö sitä koneesta laitettu. Hyttysiä täällä meinaa olla. Ylläri jutska. Mutta joo, minäpä nappaan puhelimella vielä pari kuvaa tuosta ja sitten jatketaan matkaa. En tiedä liittyyköhän tuokin siihen koneeseen. Todennäköisesti. Ja täällä on joku kivipesä. Täällä on sitä romua näkyy. Joo. Semmonen paikka löytyy tämän tettireitin varrelta. Otetaanpa vielä kuvaa puhelimella siitä ja jatketaan sitä matkaa. Se on nähty. Mä oon tämän jollakin YouTube-videolla nähnyt tämän paikan ja mulla on ollut halu käyväkin tässä. Nyt tämä tuli kyllä ihan suunnittelematta vastaan. Mutta nyt se on nähty. Pitää kyllä tulla käymään täällä varmaan toistekin. Joo, jatketaan sitä matkaa. Lähdin väärään suuntaan taas. Joo, ei muuta kuin käännetäänpä takaisin ja mennään merkattua reittiä pitkin. Kyllä se taisi olla ihan oikea tie. Silta puree. Ei me kyllä sinne silloin. Oi passi. Joo, silloin me jatketaan tuosta vaan alaspäin. Tullaan tuonne isolle tielle. Joo. Niin me tehdään. Ei me lähdetä kikkailemaan nyt tähän aikaan illasta tuonne mihinkään purettujen siltojen kanssa. Kyllä me luotetaan nyt tuohon kylttiin. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Selvisikin, että tuo purettu silta, niin se teksti kyllä pitää paikkansa siinä, mutta siinä on todella vähän sen vettä siinä ylityspaikalla, eli sen pystyy ajelemaan tämmöisellä moottoripyörällä ylitä. Asia selvisi jälkikäteen, joten en sitten lähtenyt sitä enää uudelleen sieltä ylittelemään, mutta täytynee käydä nyt tulevana kesänä katsomassa se ja seikkailemassa, miltä se näyttää ja miten minä pääsen sitä ylite. Lentäjä paksu, kyllä sinun merkittiin ihan sinne. Katsotaanpa missä me ollaan. Me ollaan aika kaukana vielä kaikesta. Kyllä meidän nyt täytyy tehdä sillä, että ajetaan Simoon ja otetaan Simoon ja sieltä sieltä ajetaan isoa tietä kotiin. Kyllä se sillä on. Joo. Kyllä me nyt lopetetaan tämän leikkinne. 29 on kello ja tästä on vielä pitkä matka Ouluun. Kyllä me nyt tehdään se, että keskeytetään tuo tettireitin ajaminen tältä kertaa. Semmonen oli minun seikkailu tettireitinä tuohon asti. Kiitoksia kun olit mukana mattelemassa tuohon ja minä tästä hurruttelee Ouluun tylsempiä teitä. Kiitoksia kun olit katsomassa tähän. Ne on morjentes. Ja laitetaanpa tähän loppuun vielä tuo viimeisen päivän ajoreitti. Eli tuommoinen siivu tuli silloin ajettua. Tuossa näkyy samalla nuo päiväkohtaiset matkat, mitä tuli
ajeltua eri päivinä. Kokonaisuutena lomareissulle kertyi 2342 kilometriä Sportrackerin mittariin. Mopomittari vähän enempi. Kiitoksia, kun olit lomareissulla mukana. Katsotaanpa, mitä keksitään tänä vuonna. Se on morjens.